Mä oon Sean Riks, toimittaja, juontaja Ylellä. Mä luen siis parhaillaan pienen hauenpyydystystä Juhani Karilalta ja sitä ennen Rikos ja rangaistus. No varmaan kotona, mutta kesäisin puistossa on tosi kiva lukea. Jos vaan on hyvät säät, mikä on harvinaista, mutta silloin kun on, niin puista. Joka ilta, joo. Aina kun on lapset, joo. Kyllä mä täytyy sanoa, että elokuvat mä aina katson uudestaan ja uudestaan on toi Before Sunset. Ihan vaan, koska sitä voi katsoa minkä tahansa ikäisenä ja siinä on niin paljon juttuja ihmisten välisistä suhteista. Ja mä löydän siinä aina jotain uutta siinä leffassa, niin se on varmaan se. Mielipeli. No mä oon jäänyt tosi koukkuun, siis, siksi mä en pelasta, mutta Football Manager on semmonen, että mä tykkään siitä. Mut on addikti, niin en pelasta usein. Se tunnelma, kirjojen tuoksu, mutta semmoinen tietty rauha, se on kiva olla. Antaa ihmiselle tietoa, mutta antaa myös näkemyksiä maailmasta, joka taas sitten kasvattaa empatiaa ja opettaa, että ihmiset ajattelee eri tavoin. Se olisi varmaan tätä nykysuosissa olevaa autofiktiota. Jotain siitä liippaavaa omasta elämästä ja suvun historiasta. No kyllä mä nyt... Gabriel Garcia Marquezin 100 vuoden yksinäisyys. Se on yksi mun lempikirjoja kautta aikojen. Ja sit Italo Calvinon Paroni puussa on myös erinomainen. Suosittelen.